Perusrunkkari on joo. Nää veijat sanoo, et on nolo joo. Ne sanoo, missä on kaikki stäkit, niinku. Haloo? Sä sanot, et oot gangsta, sun jeans ei ees oo baggy. Vaikka jos MC Nartta puhuu paskaa, ei se ikään aio lakkaa, rankkaa, runkkaa. Kovemmin kuin Kari, vai oliko se Ari, se tyyppi joka asuu Ottakari? Sulla ei enää oo pari, koska taisin, pani. Sä syöt ruohoa niinku kani, kun mä sun paria, pani. Mä oon paras maisteleen, anna nimeks maistelu Ali. Mut kuinka monta prossaa paskempi on? Varmaan 78. Oot niin hämmi kaataa kuuma vesi lasiin, et oo isäntä kuin maistelu Ali. Missä olemme? Maapallon päällä. Siis missä ollaan? Maapallon päällä, pallon päällä. Nää runkut sanoo 67 vieläkin vuosi 26. Ei se enää ole mikään uusi. Pieni kyrpä homopillu imeskelee ja sanoo 6-7. Ja ne imee tyypin kyrpää, sen sano kenen. Sano 6-7 vielä kerran ja en uhkaa, mutta lupaan, että sitten on myöhäistä sanoo jotain uutta. Nää runkut sanoo 67 vieläkin vuosi 26. Ei se enää ole mikään uusi. Pieni kyrpä homopillu imeskelee ja sanoo 6-7. Ja ne imee tyypin kyrpää, sen sano kenen. Sano 6-7 vielä kerran ja en uhkaa, mutta lupaan, että sitten on myöhäistä sanoo jotain uutta. Älä edes vittu! Sano se, kehtaatko vitun runkkari? No voihan vittu, en kestä.